että moni tulee rakennukseen, varsinkin tällaisiin tiloihin, ja toteaa, että eihän täällä ole tehty mitään, vaikka täällä on uusittu kaikki tekniikka, niin toiminnallisuutta parannettu huomattavasti ja niin poispäin. Eli tavallaan ne muutokset, mitä täällä on, on ollut osittain hyvin pieniä. Mutta sitten toisaalta taas myös noissa niin kuin uuden tyyppisissä tiloissa, niin meiltä käyttäjäpuolelta on kuulunut erittäin positiivisia kommentteja, että tiloista tykätään. Tavoite on tietysti olla niin taustalla kuin mahdollista. Ja kun katsoo tämmöisenkin talon niin kuin lopputulosta, niin se näyttää hyvin samalta, mitä se on alun perinkin näyttänyt. Ja se on oikeastaan meidän tavoitekin, että päästään hyvin lähelle sitä lopputulosta. Mutta kyllä silloin, kun käy työmaalla, niin kyllä se siinä vaiheessa on niin kuin aika tuhotun näköinen se rakennus, että on vaikea uskoa, että se palautuu vielä siihen samaan ilmeeseen, missä se on ollut. Täällä ei ollut siis niin kuin esteettömiä katselupaikkoja ollenkaan, täynnä penkkirivejä salit. Tässä on nyt tehty tällainen ratkaisu, että yksi penkkirivi kokonaan on poistettu ja tehty tällainen taso plus kaide pyörätuoleja varten. Alun perin oli ideana, että myöskin tämä opettajapuoli olisi hoidettu samalla tavalla tuolla sivustalla, jolloin siis esiintyjä olisi ollut täällä yläosassa ja hänen kuva olisi heijastettu valkokankaalle. Mutta sitten jatkopeleissä todettiin, että se ei ole oikein toimiva ja tietysti tämmöinen tasa-arvoperiaate ei myöskään oikein hyvin se toteudu, jolloin sitten tehtiin erillinen reitti, tunnelit kaivettiin tuonne maan alle ja saatiin siitä esteetön yhteys myös tänne salin etuosaan. Että varmasti juuri tämä niin kun opettamisasia on yksi semmoinen, mikä on selvästi muuttunut ja minkä Alvar Aalto on aikanaan ymmärtänyt hyvin, että se asetelma on semmoinen, että professori on auktoriteetti ja oppilaat on oppilaita ja siinä on iso kynnys siinä välissä ja että heitä kuuluu opettajia arvostaa ja he kertovat totuuden ja oppilaat eivät vielä tiedä totuutta ja heille kerrotaan se, että nyt on sitten niin kuin päinvastoin, että ei puhuta niin opettamisesta, vaan puhutaan oppimisesta, että opettaja ja professori on siinä vaan niin kuin apuvälineenä ja niin kuin kaverina siinä oppimisen tiellä. Alun perinhän nämä käytävät on ollut tosi, tosi suljettuja, että pitkiä putkia on suljettu ovet ympärillä. Ja se oli yksi iso muutos tai iso tarvekin täällä, eli haluttiin sitä tekemistä näkyviin, haluttiin, että ihmiset näkyy, että tiedetään ja nähdään sitä elämää. Et se on ehkä se tämän päivän mantra, kohtaamisten mahdollistaminen myös tässäkin rakennuksessa. Tässä on purettu paljon väliseiniä ja tehty avotilaa, semmoista, mikä on mahdollisimman monikäyttöistä. Ja tuossa kun mä kävelen nyt noita uusia tiloja tuolla, mä alkoin vähän harmittaa, että nyt olisi kiva aloittaa opiskelu uudestaan. Että se olisi kiva loikoilla noissa hubeissa.